sijainti. Mites kesä on sujunut? Minkälaista reeniä on ollut? Ihan hyvin on mennyt, että nopeasti antoi meni taas toi kesä, että ei se nyt hirveän pitkälle ikinä tunnu, mutta voimatasot näyttää kohenneen ja kestävyys tuntuu paremmalta ja päätoimia tullut vähän lisää, niin ainakin tuntuu sille. Että onko ollut mitään painotusalueita, mihin olet satsannut enemmän kuin ennen ehkä? Ei ehkä siten, että aika pitkälti ollaan vedetty saman kaavan mukaan, että aika paljon voimaa ja sitten aika paljon myös taitoa, että sitä yritetty niin panostaa ja tietenkin sitten jonkun verran myös tuon maksimikestävyyttä ja sen kautta sitten, että jaksaa puristaa leviimmissäkin käännöksissä. Niin suunta on ainakin oikein, että viime kausihan oli hyvä, että siellä oli hyviä välähdyksiä, että siinä mielessä varmaan luottavaisin mieli. Kyllä, että totta kai, että se alkoi vähän menee paremmin ja siinä oli hyvää tekemistä ja eteenpäin mentiin ja pitää ottaa seuraava askel ensi vuonna ja katsotaan sitten, että tietenkin olympiatalvi ja isot kisat, niin yllätyksiä täynnä ja toivottavasti siellä pystyisi tekemään jonkunnäköisen yllätyksen. Et ole vielä tavoitteita asettanut sinne vai onko voitto niin kuin urheilijalla kuuluu olla? No, jos mulla MM-kisoissa olisi 4. ja 5. sijaan niin plakkarissa, niin mun on hirveän niin vaikeaa lähteä sanoa, että no, jos 10 joukkoon, niin on tyytyväinen. Mm. Okei, totta kai rehellisiä pitää olla, niin myöskin niin 10 joukkoa ei ole muuta, niin ei ole huono sijoitus siellä. Mutta että kyllä mä lähden sitä niin ehdottomasti, että pakkoa sitä mitalia lähteä tavoittamaan, pakko lähteä petraamaan edellisestä arvokisoista. Että se sitten nähdään, että minkälainen tulos sieltä tulee, että loppujen lopuksi niin aika sanotaanko tällainen musta hevonen vielä näissä olympialaisissa, toivottavasti sitten seuraavissa, niin ennakkosuosi numero 1, mutta katsotaan nyt, että toivotaan parasta, pelätään pahinta. Näin, no herkkä laji kuitenkin kyseessä. No, kausi tästä pikkuhiljaa käynnistyy ja lumille on päästävä. Olet lähdössä leirille minne päin ja kuinka kauan ja mä olin itse asiassa 2 viikkoa sitten, niin olin Sveitsissä viikon verran ja vähän valmistelemassa ja testaamassa vehkeitä, että kaikki toimii. Ja ollaan nyt lähdössä huomenna, lähdetään Chileen 3 viikkoa. Ja sitten tullaan himaa sieltä ja sitten lähdetään, jos siellä on hyvät olosuhteet ja paljon lunta, niin sitten mennään sinne takaisin. Se on niin aina vuodesta kiinni, mutta ne rinteet siellä on niin paljon parempia kuin Euroopassa, niin toivotaan, että päästään sinne 2 kertaa tänä vuonna. No siellä ollaan korkealla, silloin tulee tietenkin asioita, joita pitää ottaa huomioon, elimistö alkaa kuivua ja nesteytys ja tämmöinen. Palautuminen rankoissa leiriolosuhteissa pitää olla kohdallaan ja siihen olet saanut nyt apua olympiakomitean lääkäri Harri Hakkaraiselta ja Nordforsin tuotteet on käytössä, tervetuloa muuten talliin muiden huippujen seuraan. Minkälaista viilausta siellä on ollut? Mihin siellä on kiinnitetty nyt huomiota? No, aika erilainen kuin ennen, että aiemmin nyt ei hirveästi ole, niin kuin, tietenkin olen yrittänyt miettiä niitä asioita, että tällaisella maalaisjärjellä, että reinen jälkeen palautusjuomaan ja käy laskemassa niin jotain jonkun sortista urheilujuomaa ja vettä siihen sekaan, että niin kuin, päälle vielä, että aika korkealla, mutta nyt että yrittää seuraa sitä sitten enemmän ehkä, että miten se kroppa reagoi mihinkään ja yrittää pitää sitä kroppaa siinä parhaammassa tilassa, että saa kaiken irti sitä harjoittelusta ja sitä kautta sitten saada mahdollisimman hyvä leiri, että aika paljon uusia asioita kyllä tuli niin kuin esiin, että miten pitäisi tehdä asioita. Niin. Kuitenkaan ei ole ihan hirveätä rakettitiedettä, että kun miettii jotain nesteytystä, niin sehän on aika helppo loppu viimein hoitaa kuntoon. Oot jo viime kaudellakin käyttänyt Nordforsin tuotteita, miltä ne niin kuin tuntui, vaikka nyt sitä ei ole ehkä viilattukaan niin viimeisen päälle, mutta oliko minkälaisia kokemuksia? No hyviä kokemuksia, että siis niin kuin hyviä tuotteitahan on ehdottomasti. Ja varsinkin noin palautusjuomat, niin niitä käyttänyt 2 vuotta joka kesä, joka päivä, niin ei ole vieläkään sellainen olo, että niin kuin yleensä tulee jollekin palautusjuomalle, että niin kuin ei pysty enää viikon jälkeen ottaa. Että
menee hyvin alas ja maistuu jopa ihan hyvälle ja siinä on sitä, mitä niin kuin siinä pitää olla. Toimii edelleen. Että se loppujen lopuksi niin sehän on ihan sama, että miltä se maistuu, vaikka se maistuisi ihankin kuralle, mutta nyt ei, tilanne ei ole se, mutta se toimivuus on se tärkein. Ja se mä oon ollut tyytyväinen. Kiva kuulla. No, minkälaisia arvoja sulle on tämmöiset, että se on suomalaiset tuotteet ja taatusti puhdasta ja tiedetään oikeasti mitä siellä on ja pystyy luottamaan, että sieltä ei löydy mitään kiellettyä aineita. Nythän on paljon puhuttu urheilijoiden kärrystä, että on tullut ravintolisista ja näin, niin mitä nämä sulle merkitsee? Totta kai on tärkeää, että niin, ensinnäkin se, että on suomalainen tuote, niin se on tärkeä niistä, että ja sitten se, että kaikki on puhdasta luonnon materiaa ja tehdään ainoastaan tai tehdään urheilijoille, jotka haluaa olla puhtaana, että ei ole näitä fiilunkiurheilijoita tai niin kuin, että ei ole mitään tällaista tuotetta, joka ei sovi sitten urheilijoille, vaan että kaikki on niin kuin urheilijoille sopivia, niin se on aina tärkeä ja se on, sanotaanko, tällainen helppo tilanne, että jos jotain tuotteita jenkeistä tilannetin kautta ja siellä sattuu sitten, CS voi olla jotain ja sitä kautta sitten käydä paska tsäkä ja ollaan kilpailukielosta pitkä aikaa, että kyllä se on ehdottomasti todella tärkeää. No, sä oot huippu-urheilijana, ehdottomasti tuotteet sopii teille. Miten sä näkisit, että jos nyt on vaikka harrastelee tai harrastaa laskettelua, lähtee vaikka alpeille, pääsiäishiihtolomalle tuonne noin korkealle perheen kanssa laskettelee, niin voisiko olla ihan tämmöiselle harrastajalle kuntoilijalle hyötyyn samoista tuotteista? Totta kai. Eihän se niinku samat asiat on niidenkin kehoissa tapahtuu, että kyllä se on niinku, tai kaikkien kehoissa tapahtuu, että kun mennään korkealle tai sielläkin, niin mennään vuoristoon ja tietenkin itsellä niin kroppa on tottunut aika pitkälti menemään jopa niin kuin asumaan 3000 metrissä, niin se muutos ei ole niin itsellä, niin ei mene niin sekaisin siitä, mutta että jos sellainen ihminen, joka on aina asunut tässä merenpinnan tasolla, niin lähtee sitten Keski-Eurooppaan, asuu siellä kilometrissä ja näin poispäin, niin kyllä siinä vähän on sekaisin alussa heti. Ja eihän siinä mikään, niin sehän on ihan normaalia nesteytystä ja parempaahan, varsinkin kun on korkealla ja aurinko paistaa Keski-Euroopassa pääsiäisenä hiihtolomaviikolla ja nesteet haihtuu, niin parempaahan se on juoda jotain, missä on suolia ja muita energia-asioita, kuin että juo sitä pelkkää vettä tai sitä olutta, mitä siellä kuitenkin ottaa sen. Että voi jos ottaa yhden lasin, urheilujuomaan ja sitten ottaa yhden olueen ja yhden urheilujuomaan, niin se on ehkä se paras vaihtoehto sitten. Kyllä, juuri näin. Kiitos Antti tästä hei ja tsemppiä tosiaan ensi kauteen ja Sotsia kohti kovaa. Ei mitään, kiitos.